rukous joulun kynnyksellä. Jumala, Isä meidän Isämme, sinä, jonka me näemme vain ajatuksissamme, joka olet taivaassa. Joulu tulee aivan kohta ja sinä varmasti näet, että paljon on vielä tekemättä. Auta meitä silti pysähtymään ja hiljentymään hetkeksi, ettei tämä hetki menisi ohitse ilman, että sitä tajuamme. Juhlan joulun odotus hetki ennen juhlaa voi olla yhtä kaunis ja tärkeä asia kuin itse juhla. Vaikka meillä olisi paljon valoja ympärillämme, olemme kuin hämärässä huoneessa. Ovi edessämme on raollaan toiseen huoneeseen. Siellä loistaa valo. Emme vielä näe sinne, mutta siellä loistaa valo. Jouluna me saamme ja annamme lahjoja. Mutta se valo, joka loistaa raollaan olevasta ovesta hämärään huoneeseen, on joulun suuri lahja. Siinä valossa on lohdutus suruihimme ja rohkaisu iloon. Siinä on lepo väsyneille ja rauha levottomille. Anteeksianto ja rakkaus. Siinä on syntymisen ihme. Anna meidän hetki katsella sitä valoa ja kuunnella sen sointia täällä vielä hämärässä huoneessa. Älä anna sen hiljaisen soinnin paijeta sydämissämme, kun astumme ovesta sisään valojen ja sävelten keskelle juhlaan, jouluun. Aamen.